paperwork. Worse every year. You know, I chew up more pencils. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja sydämellisesti tervetuloa jälleen kerran Jean Mancini podcastin pariin. Minun nimeni on, niin kuin jotkut saattavat ehkä tietääkin, Jean. Ja mukana on, niin kuin kaikki varmasti tietävät, herra Mancini. Kyllä vain, terve. Nyt kun tätä äänitellään, niin EM-kisahuuma on ehkä kaikista korkeimmillaan. Ja kun tämä jakso menee ulos, niin tiedetään, että miten on käynyt Italia-Espanja välisessä jännitysnäytelmässä, mutta herra Mancini, miltä tuntuu kuulla nimi herra Mancini sanottavan uudestaan ja uudestaan telkkarissa? Imartelee vietävästi, että hyvältähän se tuntuu, ja omassa illuusiossa tietenkin käännän sen sille, että minä olen siellä juhlittuna sankarina, että signorat tuo mulle GT-tä, muy bien, mutta ei mitään. Tuleeko tämä lempinimi Mancini siis Roberto Mancinista, eli Italian päävalmentajasta? Kyllä se tulee. Kyllä se tulee itse asiassa. Tässä on tämmöinen hauska juttu, että se juontaa juurensa 2011-2012 vuoteen, milloin yksi koulukaveri, tai se oli nostanut Huutonetista sellaisen feikkipaidan, siis tietoisena, että tämä on niin kuin tämmöinen 90-luvun kopio, mitä niin kuin Tallinnassa on, ja jossain, kun meet Etelä-Eurooppaan, niin lomakohteessa sellaisia 10-20 euron niin kuin kopiopaitoja. Mm-hmm. Eli ei niitä aitoja, missä jotain, niitä saa sitten jostain Nike ja Adidaksen merkkikaupoista, niin sellaisen tilasin Huutonetista, ja sitten kaveri alkoi lällättää mulle, että Mancini. Ja sitten mä mietin, että Mancini on bulliäijä, niin miksei, ja siitä se on sitten lähtenyt. Mä oon oikeastaan ominut sen lempinimen nyt itse itselleni. Että. No Roberto on ainakin tyylikäs pukeutuja, jos ei muuta. Äärettömän tyylikäs, että sikäli ollaan kyllä aika kaukana siitä. Hän on myös miljonääri ja voittanut elämässä ja ansainnut paljon, tai tehnyt paljon asioita. Sikälikin saatetaan erota. Mutta miten, millä kulmalla sä oot itse kattonut näitä EM-kisoja? Tapahtunut kaikenlaista. Heti Suomen arvokisojen ensimmäinen historia ever, niin sattui tämä Christian Eriksen sydän pysähtyä. Että oli vähän niin kuin ikimuistoinen, millä voi nyt jo ikään kuin naurattaa sikäli, että kaikki kääntyi hyvin päin, vaikka se oli kyllä tragedia ja siitä ei päässyt liikä ympäri. Oli kyllä, ja tälleen niin kuin hirveästi jalkapalloa en seuraa tietenkään muuta kuin ehkä just kaikki nämä MM- ja EM-kisat ja tällaiset. Ja kyllähän tämä niin kuin on ollut kaikin puolin yllätyksiä täynnä tämä EM-kisa, mitä nyt on just tosiaan seurannut. No mikä on suuri yllätys sitten henkilökohtaisesti? No kyllä, niin tällaista niin kuin pientä betsiä harrastavana kaikki vedonlyönnit ainakin mennyt kyllä laidastaan väärin. Tosin yleensä tietysti lyö vetoa myöskin sellaisista asioista, missä on kaikista suurin voittomahdollisuus. Mutta kyllä on kovin harvassa ollut ne pelit, joita on osannut oikein ennustaa. No mut ei meistä kukaan hirveän hyvä ennustaa, ei edes Juhani Tamminen, joka sanoi, että Ranska voittaa aivan pommin varmasti EM-kisat, koska maalivartio saatanan monen hämähäkki, eli Hugo Lloris, joka nyt ei sitten kahdesta jalasta huolimatta niin torjunutkaan sitten rankkarikisossa Sveitsiä vastaan yhtään. Toki ottelussa yhden aiemmin, mutta... Joo, ei Llorisilla ei nyt raajat riittänyt siihen hommaan, mutta ehkä sitten MM-kisoissa. No onko tässä nyt silleen, kun me näin avataan näin paljon tätä urheilun kautta, niin onko meillä joku vieras tänään sitten urheilumaailman kautta? No ei itse asiassa ole vieras urheilun maailmasta, vaikka tämä vieras on kyllä uintia harrastanut. No mitä, ei ole Jari Litmanen tai Cristiano Ronaldo meillä tällä kertaa? Ei tällä kertaa kyllä, mutta viime kerralla oli puhetta vareksesta niin paljon, niin tällä kertaa on sitten oikea vares paikalla, eli yksi näistä kahdesta Vareksen näyttelijästä, ja voisi sanoa, että Vares-maailman Sean Connery, koska hän oli se alkuperäinen, eli Juha Veijonen. Sanoit joskus aiemmin mulle tällaisessa niin kuin hyvän juoman ja ruuan merkeissä vietettynä iltana, että tykkäät nimenomaan tästä Veijosen Vareksesta, kun se on tämmöinen mahdollisimman tavallinen tyyppi, niin siinä niin kuin on helppo samaistua niin kuin normaalin, lainausmerkeissä normaalin, eli tällaisen tavantallaajan miehen tähän, ettei ole niin kuin liian tämmöinen tyylikäs ja seksikäs dekkari, koska esimerkiksi Antti Reinissä tässä nykyisessä Vareksessa on aika paljon tällaista niin kuin rappioromantiikkaa ja sellaista karheaa kuuliutta, mitä en ainakaan itsessäni kyllä tunnista. Joo, hän on aivan liian niin kuin kansainväliset mittapuut täyttävä ihminen siihen rooliin, koska just
Veijonen on mahdollisimman tavallinen tavan tallaajan näköinen ja niin kuin tässä elokuva, ensimmäisessä elokuvassa tätä hahmoa kuvaillaankin, että lapiosankari, niin Veijonen on kyllä niin kuin lapiosankarin näköinen tyyppi ja sen takia hänen on siis helpompi samaistua ja myöskin se hahmohan on kirjoitettu vähän silleen niin kuin siihen tyyliin, että hän enemmänkin niin kuin seuraa niitä asioita sivusta ja aina sattuu sekaantumaan niihin niin kuin vaihin melkein puolovahingossa ja sitten myöskin puolovahingossa aina ratkaisemaan sen jutunkin. Nyt kun puhutaan Vareksesta tarkemmin vielä, niin itsellähän löytyy, kyllä DVD:t löytyy hyllystä kyllä, niin kun tässä on aina tämä Vareksessa tämä sen paras frendi, tämä novellikirjailija Luusalmi, niin näissä kahdessa ekassahan se oli tämä Miesvallan menneisyyttä pääosan esittänyt Markku Peltola. Ja sitten seuraavissa se on tämä Jarmo Salminen, anteeksi Eppu Salminen, niin no kumpi niistä on se oikea Luusalmi? Kannattaako tuota edes kysyä? Ei tuota kannata kysyä, että siis itsehän on näitä Veijosen jälkeisiä Vareksia pakko tunnustaa siis edes nähnyt. Et yhtään? En yhtäkään. Sitä ensimmäistä yritin katsoa johonkin puoleen väliin ja päätin, että elämässä on muitakin asioita ja menin tekemään niitä mieluummin. Jotenkin ehkä se niinku, en tiedä, en vaan halunnut, ehkä en halunnut myöskään antaa sitä mahdollisuutta tälle Reinille. Tietysti epäreiluna ihmisenä näin, mutta jonain päivänä voin korjata tämän vääryyden ja antaa sitten mahdollisuuden. Eli vastauksena kysymykseen Markku Peltola. Kyllä, se on aivan oikein. Taisi olla Luusalmi nimimerkillä YouTubessa operoinut kaveri joskus, joka kommentoi meidän jotain Paavo Väyrys-juttua, niin se oli jotenkin hauskaa, että ajattelin heti, että se on se Markku Peltolan hahmo siellä kirjoittamassa. Kyllä, ja hei, YouTube-kommentoinnista on pakko vielä tämän haastattelun jälkeen nostaa esille muutama pointti, mutta pitäisikö ottaa yhteys Juha Veijoseen? Otetaan ja puhutaan tosiaan muutakin pelkästään kuin Vares-asiaa. Niin. Elikkä Juha Veijonen, pakko kysyä heti alkuun, niin kuin olen monta kertaa muiltakin kysynyt ensimmäisenä kysymyksenä, miten voit tänään? Olosuhteisiin nähden, tiedät kyllä mistä puhun. Kyllä. Niin, on olosuhteisiin nähden ihan hyvin, että että ihan hyvin täällä voidaan, että justi oli tuolla toinen päivä, nythän on kuudes päivä kai. Viides päivä, mutta joo. Viides päivä, nyt on joo, kato kun ei. Nyt näissä olosuhteissa ei joka päivä oikein niin kuin vaivaudu kalenteriin katsomaan, niin tuossa toinen päivä oli perjantaina oli pitkästä aikaa tuolla Leppävirralla Anna Hanskin paikassa, niin oli pitkästä aikaa Marit Peltomaan kanssa keikka. Ja mehän ollaan niin kuin muutama vuosi jo pyöritetty sellaista Heikki Lundin käsikirjoittamaa ja ohjaamaa parisuhdekomediaa kuin Pientä laittoa. Ja meillä oli nyt puolen vuoden tauko koronan takia tuossa noin, mutta nyt taas sitten niin päästään pikkuhiljaa vauhtiin sen kanssa. Katsotaan nyt, miten tämä korona etenee tässä näin. Että. Joo, ehditkin vähän sanoa, että olosuhteiden uhri, niin jos nyt ihan nopsaa kysyn, niin miten tämä korona-aika on muuten mennyt? Oletko pysynyt Juha Veijonen terveenä? Kyllä olen. Joo. Että onneksi, että ei mitään dramaattista ei ole, ei ole päässyt tapahtumaan, että ensinnäkään ei ole koronaa, rokotukset on otettu ja kaikki tällaiset niin kuin bla bla bla, niin perusjutut, perussetti ihan niin kuin kondiksessa. Että. Niin. No mitäs kun kulttuurialan kohtelu on nyt korona-aikana ollut tapetilla useitakin kertoja ja aika niin kuin selkeästi, niin mikäs on Juha Veijosen mielipide tähän, että miten kulttuuriala on kohdeltu? No mun mielestä huonosti. No siihen on varmaan ihan omat perustelunsakin, että kun mä en ole mikään analysaattori sillä tavalla, että mulle ei ole sillä tavalla mitään syyttävää sormea mihinkään suuntaan, että tää on kaikkia esiintyviä ihmisiä, jotka niin kuin ammatikseen esiintyy.
niin, tota noin, niin kohdellut ihan samalla tavalla niin kuin sisältäen näyttelijät ja muusikot ja bla bla bla, niin kuin kaikki muutkin. Niin, tota noin, niin ei tämä ole kohdellut mua sen kummemmin kuin ketään muitakaan, että en mä tässä yksin ole tässä tilanteessa. Sitten jos mennään, sukelletaan vähän niin kuin tuonne historian takamaille, aletaan perkaamaan vähän sinun elämää ja uraa, niin tota, sain tällaisen informaation, että isoisäsi oli näyttelijä Onni Veijonen, niin millä tavalla tämä isovanhem ja, niin, ja isoäitisi oli myöskin tota, näyttelijä, niin millä tavalla tämä isovanhempien ammatti näkyi sitten sinun lapsuudessa ja nuoruudessa? No ei itse asiassa, millään tavalla, että niinku Onni Veijosta en koskaan edes nähnyt, koska hän kuoli jo ennen mun syntymää. Että tota noin, niin hän on mulle vaan niinku valokuvia. Ja niin justiin niin. Ja tota noin, niin Saima mummon, hän ei ollut näyttelijä, hän oli balettitanssija. Ja tota noin, niin he tapasivat toisensa Viipurin teatterissa aikoinaan, ja siellä rakastuivat ja niin päin pois, ja tota ja että tota, siis tää on niinku isän puolelta isovanhemmat, ei äidin puolelta vaan isän puolelta. Ja tota noin, niin joo, niin Onni Veijonen ei tosiaankaan niin ole mulle mitään muuta kuin oikeastaan niin kuin tarinoita ja valokuvia. Ja tota, et siinä mielessä, että... Eli hänen elokuviaan ei siis katsottu teillä, vaikka telkkarista? Onni Veijonen oli tota, niin kuin enimmäkseen kyllä niin kuin, siis teatterinäyttelijä, että kyllä hän näytteli elokuvissakin, mutta ei niin kovinkaan paljon. Joo. Että niin kuin, hän ei elokuvissa niin kuin mitään päärooleja tehnyt, että tota, mut kuitenkin niin sivurooleissa oli sitten monissakin leffoissa, mutta oli pääasiassa teatterinäyttelijä. No toisin kuin moni muu kulttuurisuuden Vesa, jos tällaista kulttuurisukua nimitystä saa käyttää, niin eli tosin kun usein muiden näyttelijöiden niin lapset lähtee heti lukion jälkeen teatterikouluun, niin sä ehdit tehdä vähän muita hommia ja menit verrattain vanhana sitten tuonne teatterikouluun, niin sä ehdit tehdä tosiaan töitä niin lihanleikkaajana, roudarina, varastomiehenä, huoltomiehenä sekä vielä tämmöinen moottorisaha-asentaja. Niin, joo, kyllä. Mistä moinen? No, mä en oikein tiedä, kun tuo koulu ei sitten oikein, mulla on vähän levoton sielu ollut sitten näköjään. Mutta tota noin, niin joo, näyttelijän ammatti, niin ei ollut mulle sellainen niin kuin lapsuuden ja nuoruuden haave, mitä se monille on ollut. Ja mitään sukurasitetta mulla tosiaankaan tähän ei ole. Että tota noin, niin en mä ollut edes kuvitellut niin kuin olevani näyttelijä joku päivä. Ja mä menin ihan palkkatöihin jo. Mä olin Vallilla ammattikoulussa moottorisaha-asentajalinjalla. Ja tota noin, niin en mä sit oikein tykännyt siitäkään, niin tota, mä lähdin sieltäkin kiittää. Niin tota, ja levoton sielu. Sitten, levoton sielu vai? No näinkin voisi ehkä sanoa jo. Siis positiivisessa niin, mielessä. Kyllä, kyllä. No niin. Mutta tota noin, niin menin ihan 16-vuotiaana jo sitten tota, vai olisi jo 15-vuotiaana jo. Niin menin sitten niin kuin ihan aikamiesten duuniin ja tota noin, niin tuli kokeiltua ja nähtyä kyllä monenlaista, että mä olin kyllä parissakymmenessä ammatissa ennen teatterikorkeakoulua. Ja tota noin, niin, mutta sitten se lähti vuonna 1986 muistaakseni, niin, tota noin, silloisen tyttöystävän tota noin, niin ehdotuksesta tai tavallaan pakotuksesta, niin tota noin, niin mä hain sitten Klitsuun, eli legendaariseen kellariteatteriin Kruunuhakaan tota noin, niin Viron kadulle ja tota, mä olin sitten ensin, että ei mua niin kuin ihmeisesti kiinnosta. No, mutta mä menin sitten sinne ja
satuin pääsemään sitten, siellä oli karsinnat, niin satuin pääsemään ensin yrittämällä. Mä olin silloin 26, kaikki muut oli 16-18. Mutta siitä se sitten lähti. Sitten mä huomasin, että näähän on ihan tosissaan täällä ja hyvää jengiä ja motivoitunutta porukkaa. Ja siihen aikaan mä olin moottorisaha-asentaja tosiaan. Mä olin päivät moottorisaha-asentajana ja illat ja välillä yötkin sitten Klitsussa treenattiin. Niin siellä mulle tuli sitten kun siellä porukat sitten päätti pyrkiä teatterikorkeeseen vuonna 1987, mitä helkkaria, että miksen mäkään. Mutta sitten kyllä niinku pelotti se, että kun mulla oli kuitenkin niinku, säännöllinen niinku pitkä leipä, säännöllinen kuukausipalkka ja näin, mä ajattelin, että mitäs jos mä nyt yhtäkkiä pääsen teatterikorkeeseen ja rupean opiskelemaan, niin mä menetän mun niinku kuukausansioni. Että sitten niinku, mä olin niinku, ei helkkari viekö, mutta... No niin, 87 mä sitten kuitenkin pyrin ensimmäisen kerran, en päässyt ekalla. Silloin sinä vuonna sinne pääsi, ketkä oli Kelaariteatterissa, muun muassa Irina Kruun, Outi Alanen muutama muu pääsi sitten ja niin kuin ekalla yrittämällä heti. Ja Mä en sitten päässyt silloin ja mä ajattelin, että no, että mun kohdalla, että mä en niin kuin luovuta vielä, että mun kohdalla niin kuin toinen kerta toden sanoo, että mä ensi vuonna yritän vielä. And you did it. Siis, kyllä joo, vuonna 80, siis mä kävin teatterikorkeakoulun 88-92. Kyllä. No niin, miten niin. Toi aika just teatterikorkeakoulusta oli sitä aikaa, kun Turkka oli just lähtenyt ja sitä koulua niin sanotusti normalisoitiin, mitä se sitten ikinä käytännössä tarkoittikaan. Se oli kaukana normaalista, voi hyvä tavata. Niin millä kaikilla tavoin se oli sitten kaukana normaalista? No siellä oli silloin sellainen niin kuin aika tulehtunut vaihe, koska siellä oli kaksi päällikköä, siellä oli kaksi rehtoria, Maija-Liisa Marttoon ja Justi Parviainen. Siellä oli niin kuin jakautunut kahteen leiriin, mikä oli todella kiusallista sillä tavalla, että oli Parviaisen leiri ja oli Marttoonin leiri samassa talossa, siis Eeresvännitiellä Eirassa. Kumman leiriin sinä sitten kuulut vai identifioitko itseäsi kumpaankaan? Joo, ei, pakko oli valita leiriä. Mä olin Parviaisen leirissä. Mulla ei ollut siihenkään... Niin, se oli semmoinenkin juttu, että sinne kun ensimmäisen kerran, kun mentiin ovelle, ensimmäinen koulupäivä siis, niin se oli aika hämmentävää, kun siellä oli pääovella oli toisella puolella oli Marttoonin sisäänheittäjä ja toisella puolella Parviaisen sisäänheittäjä. Sitten ensimmäisenä kysymyksenä oli, että kumpaan leiriin kuulut? Niin, tämä on hauska, kun Turkka lähti pois ja tämä Maija-Liisa Marttoon oli Turkan ex-vaimo ja Jussi Parviainen sitten taas oli ikään kuin tämä Turkan oikea käsi siinä aikana, kun Turkka siellä rehtorina muuten vaikutti, niin kyllä. Millä tavalla nämä leirit sitten erosi toisistaan? Tämä Parviainen oli varmaan, tai tämä Parviaisen porukka vähän niin kuin tällaista turkkalaista, mutta entäs sitten tämä Marttoonin porukka, niin ne varmaan yritti irtisanoutua tästä turkkalaisuudesta, mutta mitä se käytännössä tarkoitti? Mä en oikein tiedä, mitä se käytännössä ilmeni sillä tavalla, että tässä, ja sitten niin kuin sen verran vielä, että miksi mä valitsin Parviaisen leirin, niin mulla ei ollut siihen mitään muuta perustetta kuin se, että siellä oli kavereita jo ennestään. Kellariteatterin porukat ja nää, niin ne oli Parviaisen leirissä jo ennestään. Ja sitten taas Marttoonin leiristä mä en tuntenut ketään. Niin se oli hyvin helppo valinta. Eli se ei ollut mitään, se ei pitänyt sisällään mitään tällaista ideologista ajattelua. Ei todellakaan, ei mun kohdalla. Ei, mä halusin vaan olla niinku friendien kanssa. Ja että jos kaikki mun kaverit olisi ollut Marttoonin leirissä, niin sit mä olisin mennyt varmaankin sinne.
Niin, kyllä. No kysynpä vielä tuosta Jussi Parviaisesta tässä kohtaa, niin millaista se oli se opetus? Muun muassa Outi Alanen on meille tässä samassa podcastissa kertonut, että se oli aika hullunkurista, että siellä oli jotain kanojakin siellä, kun harjoiteltiin jotain Figaron häitä vai mitä se oli. Ja... Joo, no se oli justiin, se oli silloin ensimmäisenä vuonna, milloin mä en vielä ollut koulussa. Alanen pääsi kouluun 87, minä 88. Aivan, kyllä. Niin, silloin kun mä menin sinne, niin ei ollut enää kanoja, mutta mä tiedän tämän jutun kyllä, ja Jussilla oli ihan persoonallinen tapa kyllä niin kuin opettaa, ja sillähän oli, niin kuin, sehän oli niin kuin kova puhumaan, että oli ennen treenejä semmoisia 4 tunnin monologeja hänellä. Kyllä. Joo, Jussi Parviainenkin on itse asiassa tässä ohjelmassa aikaisemmin ollut vieraana, mutta jatka vaan. Joo, kyllä. Että hyvin vaikuttava persoonahan Jussi oli ja on varmaan vieläkin, vaikka en ole vuosiin tavannut, mutta kyllä. Mutta se oli hyvää kouluaikaa kyllä, että paitsi se, että justi se ensimmäinen vuosi 88, niin se oli niin rikkinäistä kulttuurimielessä, että ja muutenkin teatteri oli silloin sellaisessa niin kuin murrosvaiheessa, oli Jumalan teatterit ja paskanheitot ja kaikki ja vaikka mitä, ja tosiaan sitten niin kuin tämä Parviaisen ja Marttonin välinen kirjaimellisesti sota, niin kyllä se vaikutti, että se ensimmäinen vuosi meni siellä niin kuin vähän niin kuin harakoilla, ja sittenhän siellä oltiin kuukausi lakossakin ja vaikka mitä. Ja mutta sitten kun kumpikin sai kenkää, sekä Marttoon että Parviainen sai lopputilin, ja sitten siitä tuli ryhmäteatterivetonen, sen aikainen legendaarinen ryhmäteatteri. Kari Heiskanen, Vesa Vieriskos, Pertti Sveholm muut humut, mitkä oli niinku mun niinku esikuviakin itse asiassa. Niin sitten se hommeli muuttui, ja sitten se muuttui niinku sellaiseksi niinku järjelliseksi se opetus tavallaan. Ja siellä niin, ja sitten niinku kurssit yhdisty. Eikä ollut enää mitään leirejä. se oli paljon niinku ei stressaavaa, että Mutta sitten jo loppukouluaika olikin sitten oikein niinku hedelmällistä ja oikein mukavaa. Niin Jussi Parviainen usein kertoo, että tämä teatterikoulu ikään kuin särkyi kokonaan, siis tämän Jumalan teatterin ja sitten myöhemmin vielä tämän Pirun teatterin myötä, niin sä et ilmeisesti sitä ihan allekirjoita, koska kerrot, että sitten kun nämä humut, Vierikko, Sveholm ja Heiskanen tuli, niin koulu meni ihan jees. Nimenomaan. Sitten alkoi siinä opetuksessa olla niin kuin tavallaan järkeä. Siis kyllähän Parviaisen opetuksessa oli järkeä hyvinkin paljon. Siis sehän oli niin kuin helvetin näkemyksellinen jätkä. Ja kyllä, joo. Mutta sillä oli niin oma niin kuin oma sellainen niin radikaali niin kuin maailmankuva ylipäänsä, että se väkisinkin soti sitten niin kuin muita joitakin vastaan, ja ei se mua vastaan sotinut yhtään mitään, että itse asiassa mä sain olla ihan rauhassa. Joitakin se rääkkäs, mua se ei rääkännyt ikinä, että ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa Parviaisesta. Mutta sitten siitä tuli niin kuin se tilanne rauhoittu, kun molemmat lähti sieltä pois, niin ei ollut sitten niin kuin sitä heidän välistä skismaa siinä, mikä vaikutti koko ilmapiiriin tietenkin. Niin se tilanne rauhoittui, ja sitten sitten ruvettiin tekemään yhteistyötä muiden kanssa, kun se ensimmäinen kurssi, siis ensimmäinen vuosi siellä oli sillä tavalla, että mehän ei saatu edes, koska puolet niin kuin minunkin kurssista, niin puolet oli Marttoonilla ja puolet oli Parviaisilla. Ne me ei saatu edes olla toistemme kanssa missään tekemisissä. Et me saatiin sitten jutella toistemme kanssa ravintola Isossa Ankkurissa koulun jälkeen, missä tuli sitten myöskin usein käytyä.
Niin juuri näin, juuri näin. No, niin. Mutta hei, hypätään vähän ajassa eteenpäin sitten koulun jälkeen. Harva itse asiassa tietää, että suomalaiset on tehnyt oman teatteri ja sitten myöhemmin TV-sovituksen näistä J.R.R.-Tolkienin Hobbit ja Taru Sormusten herrasta kirjoista. Ja, itse asiassa olen saanut tällaista tietoa, että näyttelit tässä Hobbitit TV-sarjan versiossa hahmoa nimeltä Örkki. Pitääkö tämä paikkansa ja mitä muistat kuvauksista, jos pitää? No kyllä se pitää paikkansa. Timo Torikkahan sitä ohjasi. Niin. Ja, joo, kyllä, kyllä. Minä ja mun kurssikaverit Kari-Pekka Toivonen ja Teijo Eloranta oltiin örkkejä. Miltä kyllä se tuntui? Ja, no, 3 tunnin maskiajat tuntui. Mutta ei siinä sen kummempaa, kun ei ollut örkeillä hirveästi repliikkejä, niin ei tarvinnut niitäkään opetella. Miten päädyit tähän projektiin mukaan? En mä muista, miten me päädyttiin tähän, että mä en muista, kuka meitä pyysi ja miten tämä casting tehtiin, en mä muista sitä niinku yhtään. Et niinku, kaikista mieleenpainuvimmat on, että Riikka Virtanen, legendaarinen Riikka Virtanen, niin maskeeraaja niinku päällikkö, niin teki pitkää päivää meidän kanssa, kun se teki meistä joka päivä örkkiä. Ja se oli tosiaan 3 tuntia per lärvi, kun me... Okei. Ei sitä sen kummempia muistoja, että meillä oli, niin kuin, me oltiin vaan yrisemässä siellä. Että ei siinä ole mitään sen ihmeellisempää. Että... Sekin kuulostaa kyllä hauskalta. Siirrytäänkö sitten taas aiheessa eteenpäin, Mansiini ottaa koppia? No minä otan koppia. Tämmöinen kuule sketsisarja kuin Vintiöt, niin tässä kun mietin, niin oliko tämä koko Vintiöiden porukka, niin tätä Jussi Parviaisen opetuslapsia? Odotas, kun mä muistelen. Ei. Että siis no joo. Ainakin Santeri Kinnunen ja Samuli Edelman taisi olla Jussi Parviaisen niin kuin oppilaita aikana. No se, mä olin justiin tulossa siihen, että minä ja Santtu ja siis Santeri ja Samuli, kyllä. Ja mut Niko ja Hissu Hietalahti tuli niin kuin muuta kautta. Ja sitten Jussi Zydenius tuli sitten ihan kokonaan muuta kautta, niin kuin hänen veljensä Kalle Zydeniuksen. Ja ne oli niin kuin, nehän on muusikko sukua, eikä missään tekemisessä teatterikoulun kanssa ikinä ollut. Niin että se kasaantui vaan, siis sehän oli sellainen niin kuin kaveriporukka. Ja sitten niin kuin, ja Aleksi Mäkelä ohjaaja, se oli vaan ja koko Vintiöt niin kuin tavallaan syntyi Pervasaaren kesäteatterissa yhtenä aurinkoisena kesäpäivänä, kun koko me porukka oltiin kaljalla siellä. Ja sitten Janus Hanski, niin tosiaan Jasu, Janus Hanski ja Hissu Hietalahti, niin istahti siihen kalliolle ja rupesi yhtäkkiä improvisoimaan Tervasaaren kesäteatteria. No niin, mä mietin, että tuo Tervasaari on aika pieni paikka, että siellä ei varmaan virallista kesäteatteria ole, mutta tämmöinen kaljotteluilta ja siitä hyvät ideat, niin se kuulostaa no, ihan... No itse asiassa siellä on ollut 10 vuotta jo virallinen kesäteatteri. Aha, okei. Okay. Niin, että korjaus tuohon. No hyvä, kiitos korjauksesta, tiedetään jatkossa. Siellä on ihan katsomo ja kaikki. No niin. No mutta 90-lukuhan oli muutenkin tällainen niin kuin suomalaisten sketsisarjojen kulta-aika, kun oli Kummeleita ja Pulttiboissa ja sitten tietysti niin, justiin, niin, Vintiöt ja yleisö näitä rakasti, mutta sitten TV-kriitikot ei niinkään, niin sattuko tämä kritiikki, mitä esimerkiksi Vintiöt sai aikanaan osakseen? Ei, me heilutettiin kikkeliä sille kritiikille. Ei, päinvastoin meitä naurattiin. No niin, ei tuntunut missään. Ei kyllä tuntunut yhtään missään. Se oli aivan yhdentekevää meillä. Ja on edelleen. No entäs sitten yleisön positiivinen vastaanotto, lämmittikö se? No kyllähän paljon? Vintiöllä niin kuin omat, en minä tiedä, kyllähän Vintiöllä omat fanit oli.
Ja tota noin niin ja on vieläkin kyllä multakin vielä tullaan tuolla kadulla kyselemään, että missä vinti, että mä sanon, että jaa, kuule, se on historiaa, että tota. Niin, mutta kyllä kansa tietää. No eihän se mitään saatana korkeakulttuuria todellakaan ollut. Että tota, mut ei ollut tarkoituskaan. Kyllä, kyllä. Mm. Löytyykö omaa suosikkihahmoa tai sketsiä? Mä tykkäsin tiedä sellaista kuin Juhava Tolvanen. Joo, muistan kyllä. Niin, joka arvostelee sanotuksia. Joo, niin sitä oli kyllä hauska ja tota noin, niin itse sai keksiä, niin kuin, että minkä takia niin kuin, minkin biisin sanotuksessa on epäkohtia, jotka eivät ole loogisia. Niin, tota. No, mutta yksi Vintiö-kysymys vielä. Vuonna 2003 sille tehtiin tämä jatkosarja Vintiö, 10 Years After. Joo. Tuleeko tai onko nyt lupaa odottaa, että vuonna 2023 tehtäisiin Vintiö 30 Years After? Mä veikkaan, että ei. Sääli. Mä veikkaan, että ei. Et eiköhän se ole taputeltu. Niin vaikka kerroit, että tämä Vintiöt ei niinku kriitikolta saanut niin paljon kiitosta tai kehuja, niin tämän kautta sulle alkoi tulee kuitenkin Juha Veijonen aika paljon enemmän sitten rooleja. Oli ekana tämä, jos miettii isompia rooleja, niin tämä Romanovin kivet ja sitten alkoi tämä Solar Films, eli Esa ja Vesa, auringonlaskun ratsastajat, ja sitten tuli pari vuotta siitä eteenpäin Häjyt ja Lomalla ja tällaista, niin mikäs tässä oli, että auttoiko ne Vintiöt sitten kuitenkin saamaan näitä rooleja, koska siitä porukasta myös moni muu oli näissä esimerkiksi just Solar Filmsin elokuvissa? Mä en usko, että Vintiöt vaikutti niinku mun niinku tulevaan uraan kyllä niinku kovinkaan paljon. No ehkä jonkun verran joo, mutta niin ei siinä mitään, että joo, 93 oli sitten, kun tutustuin niin Aleksi Mäkelän sitten Samulin ja Santerin kautta. Niin siitähän se niinku yhteistyö sitten aika saumaton yhteistyö sitten alkoikin ja myöskin Aleksin niinku ohjaajaura niinku urkeni siitä myöskin ja niin eikö Mäkelä nimenomaan ohjannut se, myös näitä Vintiöitä? Kyllä, juu. Ja niin kuin se ensimmäiset Vintiöt mä niin kuin improvisoitin, ettei meillä ollut käsikirjoitusta edes lainkaan. Niin, että me keksittiin sketsit niin kuin kuvauspäivän niin kuin aamuna. Ja että mitäs tänään tehdään. et se oli niin kuin ihan sellaista puuhaa. Et sitten kun myöhemmin tehtiin Vintiöt 10 Years After, niin niissä oli sitten jo käsikirjoitukset. No jos mietit noita Vintiöiden jälkeisiä rooleja, niin kuin vaikka tässä elokuvassa Esa ja Vesa auringonlaskun ratsastajat tai sitten Romanovin kivet tai myöhemmin sitten Häjyt. Romanovin kivet oli mun ensimmäinen pitkä leffa, mutta se ei sillä tavalla mun kohdalla kovinkaan mainittava, että siinähän mulla oli niin kuin ihan pieni sivurooli. Mutta niin yksi pahiksen rooli siinä, mutta niin sitähän tähditti Samuli ja Santeri ja mutta sitten tosiaan niin vuosi sen jälkeen niin sitten tuli Esa ja Vesa auringonlaskun ratsastajat, niin se oli sitten mun niin kuin ensimmäinen niin kuin iso päärooli niin kuin pitkässä elokuvassa. Ja siitä voitit sitten Jussi palkinnonkin. No siitä olen miespääosa Jussin kyllä. Ja niin sehän on totta kai mulle merkittävä asia tietenkin. Ja siitä sai muuten Aleksi Mäkelä ohjaaja Jussin myöskin. Et se on niinku omanlaisensa niinku merkkipaalu kyllä, että ja näin, että tuolla se kirjahyllyssä se pystyi nököttää edelleenkin. Mutta
Kyllä, kyllä, joo, ja se oli niinku, se oli hyvä meininki ja tota noin, niin hyvä road moviehan siitä mun mielestä tuli ja niin päin pois. Ja sitten tosiaan sitten toinen merkkipaalu on totta kai, mitä ei voi sivuttaa, niin tota, Häijythän oli niin kuin ilmestymisvuotenaan 2000, niin se kuvattiin kesällä 99 ja ensi ilta oli 2000, niin, tota, niin, niin sehän oli sitten Suomen katsotuin niin kuin sinä vuonna, ilmestymisvuonna, niin, tota, noin, niin ensimmäinen kotimainen, mitä sai melkein 400 000 katsojaa. Että. Niin, tuossa elokuvatuottaja Markus Selinin elämäkerrassa perustuu tositapahtumiin, niin hän nimenomaan kertaa tätä Häjyjä, että tämä ikään kuin räjäytti sitten niin kuin pankin Solar Filmsillä. Kyllä. Eli se oli niin kuin se isompi. Se pitää paikkansa. Se oli niin kuin historiallinen leffa niin kuin kotimaisen elokuvan niin kuin piirissä kyllä siihen aikaan. Että tota noin, niin se oli niin kuin superhitti kyllä, että se iski, osui ja upposi, jos näin voisi sanoa. Eikä syyttä suotta. Se on mun mielestä edelleenkin erittäin hyvä kotimainen elokuva. Ja tota noin, niin siinä osui kaikki kuvauksissakin, kaikki osui todella kohdalleen. Käsikirjoitus ja tota noin, niin casting ja tota noin, niin kaikki meni vaan jotenkin yhtäkkiä niin kuin putkeen, että tota noin, niin että sitä alun perin siitä piti tulla niinku komediallisempi, mutta me oltiin vajaa viikko kuvattu ja me lähdettiin tekemään komediaa ja sitten yhtäkkiä me huomattiin tota noin, niin koko kuvausryhmä ja kaikki näyttelijät, että kaikki hiljeni. Mä muistan sen kohtauksen, se on sellainen kohtaus, missä tota noin, niin mun pikkuveli niin tota noin, niin on sitten kuollut auto-onnettomuudessa, johon minäkin olin sitten tavallaan syyllinen. Ja tota noin, niin siinä kohtauksessa, missä mä löydän mun pikkuveljen ruumiin, niin tota noin, niin se oli sen verran rankka kohtaus, että siinä vaiheessa kaikki huomasivat, että hei, nyt kelkka kääntyy kerta kaikkiaan. Että nyt ei olla tekemässä enää komediaa. Että nyt ollaan tekemässä väkevää draamaa. Ja tota noin, niin se oli pysäyttävä hetki. Ja se oli hyvä hetki elokuvan kannalta. Koska me lähdettiin tekemään sitä ihan kokonaan toiselta kantilta. Ja tota noin, niin ettei tässä nyt ollakaan hassuttelemassa enää niin kuin vittu yhtään. Että tota noin, niin tässä niin kuin itketään ihan oikeasti. Niin tota, ainakin minä itkin. Niin tota. Tässä kun kuuntelee, kun kerrot tätä Häjyjä, niin tulee vaikutelma, että sä liikutut ihan oikeasti, kun aloit muistelemaan tätä. Kyllä, kyllä. Joka ikinen kerta, kyllä. Se oli niin kuin vaikuttava hetki. Ja siitä eteenpäin, niin, tota noin, niin koko kuvausryhmällä, kaikki näyttelijät ja koko muukin kuvausryhmä ja Aleksi, niin tota noin, niin me edettiin ihan toisella, kokonaan eri toisella otteella koko elokuvaa kohtaan. Koko suhtautuminen muuttui, ja tota, mikä oli todella hyvä asia. Ja siitä eteenpäin tehtiin sitten draamaa ja välillä vähän jopa tragediaakin. Että kyllä Häijyt on mulle sellainen niin kuin, ihan niin kuin Markus Selinillekin. Niin tota, ja vaikka hän on tuottaja, niin ei pelkästään sen takia, että se oli Suomen katsotuin ja toi kassatuloja, niin tota, se on Markukselle ja meille kaikille muillekin niin tota, no niin hyvin, hyvin merkittävä leffa. No nyt kun miettii sitä, että tämähän oli melkein niin kuin jonkinnäköinen tuhkimotarina, voisiko sanoa, että moottorisaha-asentajasta sitten niin kuin reilussa kymmenessä vuodessa Suomen kuumimmaksi näyttelijäksi, tai ainakin niin kuin suosituimpaa elokuvaa Häjyihin, niin miten tämä nyt sitten vaikutti siihen ajatusmaailmaan? Siis mihin ajatusmaailmaan? Sinun ajatusmaailmaa, silleen niin kuin, millä tavalla näit maailman eri silmin,
vai näitkö? Ei, mä en nähnyt maailmaa mitenkään eri silmin sillä tavalla, ei. En mä tiedä, miten se mun ajatusmaailmaan vaikutti, mutta mutta huomasin vaan, että oho, että ja tuli vaan niin kuin hyvä mieli, että ja tiesin itsekin, että nyt on tullut tehtyä jotain merkittävää, mistä tuli tietysti niin kuin hyvä fiilis, ja aina mä oon suhtautunut niin kuin ammattiin niin vakavasti. Silloinkin, kun tehdään komediaa, totta kai komedia on erittäin vakava alue, mutta kyllähän se tietysti niin kun, hyvä fiilishän siitä tuli totta kai, että se tuntui, suosiohan tuntuu aina hyvältä, ja varsinkin sitten, kun itsekin tietää, että se on niin kun ansaittua, niin ettei olla mitään turhia julkiksia. Ja kaikki niin kuin painaa duunia täysillä ja tosissaan ja niin päin pois. Mutta ei mulla oikeastaan tuohon mitään niin kuin syvempää analyysiä ole, että näillä mennään edelleenkin. No sitten jos miettii niin kuin vaikka omaa itseäni ja miten minä sinun elokuvia tunnen ja tiedän ja olen toki nähnytkin, mitä tässä aikaisemmin käytiin läpi, mutta jotenkin minulle niin Vares upposi sikäli kovaa ehkä tämän iän takia, että tuossa on kuitenkin 5 vuotta tämän Häjyjen ja Vares yksityisetsiväli tämän ekan Vares-elokuvan välissä, niin minulle olet edelleen Vares numero uno, ja kaveri kertoi aiemmin, että hän ei ole suostunut katsoa noita muita Vareksia, niin tämä Vares oli, siitä ei varmaan odotettu silloin 2004 niin ihan näin isoa hittiä. No tavallaan se yllätti, mutta niin kuin Häjyjen jälkeen, niin kyllä sitä niin kuin odottikin jonkinlaista niin kuin, mitä hittiä, mutta siis kuitenkin, että sitten oli saanut kaikki tekijät jo niin kuin runsaasti näkyvyyttä ja kuuluvuutta, ja ettei niin kuin tarvinnut lähteä tekemään niin kuin tyhjän päältä mitään, että mitä mä nyt sanoisin. Niin ei siinä mitään sen ihmeellisempää. Mä oon hirveän huono romantisoimaan näitä tällaisia juttuja, kun nämä niin kuin jutut menee niin kuin ne menee, en mä niin kuin osaa niitä, niin kuin mä niitä hirveän tunteellisesti sillä niin kuin ajattelen, paitsi sitten tietysti kuvaustilanteessa niin kuin määrättyjä kohtauksia mä ajattelen tunteella. Mutta itse niin kuin tätä tämmöistä näin, en mä mieti niin kuin, niin kun lähdetään leffaa kuvaamaan, että mitenhän tämä tulee menee. Ei mulla ole mielessäkään sellaiset asiat. Ne vaan häiritsee. Ne on tuottajan ongelmia sitten. Mutta niin. Toden totta. Tuossa oli itse asiassa paljon näitä samoja näyttelijöitä, niin kuin yleensäkin näissä Solar Filmsin ja erityisesti tuohon aikaan. Täällä on Samuli Edelmania totta kai ja Kari Hietalahteen ja vaikka Santeri Kinnusta, jotka oli sieltä Vintiöiden ajalta asti sun kanssa, ja totta kai oma suosikki Pekka Valkeajärvi, ja ehkä tässä elokuvassa elämänsä roolin Karl E. Miesmannina tekevä Jari Halonen. Ihan mietin tätä Joo. elokuvaa, niin saiko Halonen ihan improvisoida, vai oliko nämä käsikirjoitettu nämä kaikki hänen sanonat? No kyllä, siis Halonen ei olisi välttämättä saanut improvisoida, mutta hän ei välittänyt siitä, hän improvisoi. Sen takia, koska se ei oikeasti muistanut repliikkejä. Okei. Okay. Niin se veti hatusta kyllä. Ja mutta kyllä niin kuin se miesmannin rooli, niin se oli ihan niin kuin Jari Halosen näköinen rooli. Tähän oli juuri tulossa, että hän siinä varmaan Joo. aika paljon puhui, mitä ajatteli. Kyllä, joo. Ja sitten niin kuin, se on niin kuin sellainen sälli, että niin kuin niin kova luu ja nykyään niin kuin vetää joogakoulua, mikä on yllättävä niin kuin takinkäännös niin kuin hänen aikaisempaan kovis imagoonsa ja tällaiseen näin, niin Joo. Mutta ei se niinku sillä lailla näyttelemisestä mitään tiennyt. Että se oli kyllä ihan vaan niinku Jari Halonen, eikä mikään miesman. Niin mä muistan ikuisesti sellainen kohtaus, missä se,
Samuli, olin katsomassa sitä kohtausta. Siinä on sininen valo vielä, tämmöinen huumevalo siellä yhdessä kapakan vessassa, missä on Samulin kanssa kohtaus, missä Jari Halonen vetää Samulia turpaan. Ja sehän katsoo, ei sitten niin kuin näyttele. Niin Samuliltahan irtoo hammas. Ja perkele se vetää niin täysin ja katso pataan. Niin. Ja sitten Aleksi huutaa poikki. Ja sitten niin kuin Jari on niin kuin, että ei perkele, satana. Ei tämä mennyt ihan putkeen. Otetaan uusiksi. Samuli huutaa siihen. Ei vittu varmasti oteta. Niin, kerroit, että tämä Halonen vetää nykyään tämän joogakouluun. Oletteko näinä päivinä tekemisissä? No ainakin joku vuosi sitten. Okay. Ei olla oltu tekemisissä nyt niin kuin muutamaan vuoteen. Joo. Mutta viimeis kun tavattiin, hänellä oli joogakoulu. Ja mä olin niin kuin tosi yllättynyt. Mä ajattelin, että oho. Että on niinku kaverin niinku elämän filosofia muuttunut kyllä totaalisesti, että. Ja hyvä niin. Kyllä. No miten sitten Vares kakkonen? Miten sen kuvauksia muistelet? V2 jäätynyt enkeli. Hyvinhän ne kuvaukset meni, ei siinä mitään. Että ei mulla mitään niin kuin erityisiä niin kuin sellaisia mielikuvia. No totta kai Jussi Lammen omista kohtauksista, niin en oikeastaan puhu. Joo, mutta Jussi Lammen Veikko Hopea. Tuli hauska katsoa kyllä kohtausta, missä se täyttää bensalla Janus Hanskin ja kuka se nyt olikaan, nämä kaksi mustalaista siinä. Teemu Lehtinen taisi olla toinen. Joo, niin oli. Teemu Lehtinen, kyllä joo, niin oli. Niin. Sitä oli hauska katsella kyllä joo. Ja Jasper Pääkkösen kanssa oli ihan mukavia yhteisiä kohtauksia myöskin. Ja. Mutta ei mulla siitä oikeastaan sen ihmeellisempää. No mutta nyt, jos mennään sitten tästä aiheesta pois, niin ilmeisesti nyt menee kuitenkin ihan hyvin. Ja niin kuin kerroit, niin tässä oli sulla Maarit Peltomaan kanssa niin tätä teatteria, niin olet ilmeisesti vielä avoin niin kuin elokuvarooleille tai muille. Totta kai. totta helvetissä. Siis tarkoitan lähinnä, Nei. Että... Tarkoitan Tarkoitan vaan sitä lähinnä, kun et ole hirveästi nyt viime aikoina, ainakaan isommissa elokuvissa, et ole osunut silmään ja mielellään sinua näkisin, niin se voi tulla kuitenkin vielä tulevaisuudessa eteen. No mä oon ihan varma, että jossain vaiheessa tulet vielä näkemään. Se sopii mulle. Hyvä niin. Onko jotain sellaista tiettyä roolia, mikä on jäänyt nyt vielä tekemättä, minkä haluaisit ehdottomasti tehdä vielä? Ei mulla nyt ole mielessä mitään sellaista, mitään niin kuin toiveroolia, minkä haluaisin tehdä. Että mun mielestä kaikki, mikä eteen tulee, niin mä käyn läpi ja arvioin ja niin päin pois. Että ei mun mitään sellaista niin sanottua niin kuin NS-toiveroolia ole ollut ikinä. Että kaikki on tullut eteen vaan niin kuin tosta noin, niin kuin Manulle illallinen. Ja mun mielestä se on hyvä niin, että mä arvioin aina niin kuin sitten mä oon kyllä aina, niin kuin, tosi avoin niin kuin, ollut aina kaikille, en mä oon monestakaan, mä oon joskus kyllä kieltäytynyt työtarjouksesta, mutta mulla on ollut siihen aina joku niin kuin eettinen syy ja joku sellainen, että mä en halua tehdä tuommoista roolia yksinkertaisesti. Ja en nyt niin kuin mainitse, miten rupeaa erittelemään, että mikä ja missä, milloin ja mitä. Mutta niitäkin on muutama tullut eteen, että olen kieltäytynyt. Et suostu yhtäkään mainitsemaan nimeltä?
Enkä mainitsisi, vaikka tulisi. Okei. Ei kuulu kenellekään. Kyllä, kyllä. Niin. No omalta osaltani kysyn tähän vielä loppuun, että kun haluat vielä elokuvissa näytellä, niin jos nyt jostain ikään kuin näistä elokuvista, missä olet ollut, niin tulisi tämmöinen jatko-osa, niin mihin mieluiten menisi? Olisiko se vaikka tämmöinen Häjyt, jos se nyt ikään kuin voisi koskaan jatko-osana toimia, vai mahdollisesti Vares 3? No joo, ei se ole mahdoton ajatus ollenkaan. Ei se ole mahdoton ajatus ollenkaan. No Vareksia nyt tuskin niin kuin minun kohdalla enää tehdään, että Reinin Antti on ansiokkaasti tehnyt ne Varekset, mitä se on tehnyt. Ja Antti on muutenkin vuosien varrella, niin se on hyvä frendi ja se on hyvä näyttelijä. Ja kaikkia onnea ja menestystä hänelle jatkossakin. On vaikea kuvitella Häjyjen jatko-osaa, koska Samuli meni jo kuolemaan siinä. Niin sitä oikein mitään niin kuin järkevää mun mielestä saa. Mutta en minä tiedä. Minä odottelen mielenkiintoisia ehdotuksia. Siinä oli Juha Veijonen. Vai Jussi Vares? Kyllähän on sekä että. Olen siitä täysin vakuuttunut. Mies ei halunnut alkoholiasioista puhua ja toki ymmärrän senkin, koska se oli aikanaan iso uutisjuttu, kun ikään kuin se oli jotenkin kaikkien ajatuksissa, että Vares, hän jatkaa Vareksena. Ja kyllä, se oli todella iso uutispommi ja siitä se on niin kuin Johan F. Kran meidän ohjelmassa kuvaili omaa julkisuushullun myllyä, että hulibumppaa, niin tämä oli samanlainen kyllä hulibumppaa. Mutta se oli kiva kuulla kuitenkin, että Juha Veijoselle ei ole pahaa verta Antti Reiniä kohtaan, joka nyt on sitten Vareksessa ollut viime vuodet. Niinpä, ja muutenkin hyvä kuulla, että Juha Veijosella tällä hetkellä pyyhkii hyvin, ja oli tietysti myöskin mielenkiintoista kuulla muisteloita noista 90-luvun ajoista. Eritoten pakko edelleen mainita TV-sarja Hobbitit sekä tietysti Vintiot. Se oli myös erittäin mielenkiintoista kuulla tämä teatterikouluaika, mihin aikaan Veijonen meni. Oli selkeästi vähän vanhempi siinä aikaa, oliko 88, eli 29-vuotias sitten. Se oli aikamoissa pyörimyrskyssä siihen aikaan. Jussi Parvenen tähän aina palaa. Toki mekin tästä olemme hänen kanssaan puhuneet. En me aina tässä Jaamansiini podcastissa, mutta sitten muuten asioidessamme, niin oli kyllä mielenkiintoista kuulla. Kyllä. Joo, toi teatterikorkeakouluaika, varsinkin toi Turkan aika ja sitten ne jälkimainingit, mitä siitä syntyi, niin ne on kyllä niin kuin pohjaton kaivo, että sieltä koko ajan haluaa vaan tietää lisää ja lisää tietoa. Niin kuin varmasti kaikki kuulijatkin on huomannut, että täällä on vieraat, jotka yhtään asiasta tietää, niin kyllä saa meidän kysymyspatteristonsa niskaan tästä aiheesta. Joo, kyllä mä luulen, että tuohon Turkkaan pitää vielä palata, kuka ties. Kuka ties. Sitten jos mennään tällaiseen niin kuin kodinhoidolliseen asiaan, niin meillähän siis viimeksi oli vieraana Lauri Törhönen ja jouduimme kokemaan tai koimme YouTube-uramme ensimmäisen tällaisen niin kuin kommenttiosiosodan, mikä hauska sinänsä ei liittynyt Lauri Törhöseen mitenkään, vaan siellä kaksi kilpatoveria verbaalisesti otti mittaa siitä, että kuka tänne meidän podcastiin olisi saatava seuraavaksi vieraaksi, niin nyt haluaisin muistuttaa kaikkia kuuntelijoita. Me aina sanotaan, että jatkakaa kommentointia ja kommentoikaa mahdollisimman paljon ja näin poispäin, mutta pidetään kuitenkin se kielenkäyttö asiallisena ja puhtaana. Ja Leisolasta sen verran, että ehkä hän ei välttämättä edusta sitä sellaista julkisuuden henkilöä, jollaisia me tykätään tähän ohjelmaan ottaa, mutta tietysti ei ketään haluta sulkea pois, että ehkä sitten joskus tulevaisuudessa. Kyllä, ja lähtökohtaisesti kuitenkin se, että kun tätä omaksi iloksi tehdään, niin totta kai teidän kuuntelijoidenkin myös, mutta miksi tämä alkoi, niin tämä oli, että haluttiin itse
haastella sellaisia ihmisiä, mitkä meitä kiinnostaa, niin me halutaan ikään kuin pitäytyä siinä kiinni, että nämä ihmiset, ketä haastellaan, jotka suostuvat tämän haasteluun, niin on sellaisia, mitkä meitä oikeasti kiinnostaa. Että uskon ja toivon, että se myös välittyy näissä haastatteluissa, niin se olisi ehkä epäreilua myös haastella sitten jotain ihmistä, jota ei sitten periaatteessa niin paljon kiinnostaisi itse haastella niin kuin tätä henkilöä, niin se olisi ehkä epäreilu myös tätä haasteltavaa kohtaa. Mutta tässä on ollut nyt aika paljon näyttelyitä viime aikoina, niin älkää pelätkökään tai unelmoikokaan, että olisi nyt pelkästään näyttelyitä, mutta se on välillä vähän sen mukaan, että miten saadaan ihmisiä kiinni ja tässä, no en jaksa uhriutua, koska vihaan sitä tällaista uhriutumisia ahistussanoja. Ne on kokenut vähän sellaisia inflaatioita ottamatta kantaa niin kuin oikeita tilanteita, missä tällaisia ihmiset joutuu kokemaan, niin tehdään tätä kuitenkin omaksi iloksi, niin se on omien oikeiden töidemme ohessa, niin siinä on välillä vähän, voi mennä aika tiukolle, niin kuin sanoit, että tätä äänittäessä, ei kun ulos tullessa Italia on Mansiini, että tässä on nyt 2 päivää, kun tämä menee ulos, eli tämä on todella tuoretta kamaa. Tällä kertaa näin, kun aikataulut on välillä mitä on. Ja se ei ole mitään lällykamaa. Tämä ei ole mitään lällykamaa, ei. Ja yritetään pitää tämä kanssa sellaisena, että sukat pyörii jalassa vielä seuraavalla viikollakin. Mut hei, 2 viikon päästä jälleen jotain uutta. Muistakaa kommentoida, mut pitäkää kielenkäyttö siistinä. Ja sitten tykätkää meistä ja seuratkaa ja peukuttakaa ja jakakaa näitä juttuja, niin saadaan tätäkin ilosanomaa tuonne maailmalle eteenpäin.